vaikka mä olin paikalla, niin mä en ollut koskaan läsnä. Et jos me tehdään jotain yhdessä tai kun me tehdään jotain yhdessä, niin mä olen siinä paikalla, mä olen siinä hetkessä kiinni ja mä olen silloin sun kanssa tekemässä. Ja kaikki niin kuin muutkin asiat, niillä ei ole enää niin kuin hintalappua päällä. Mulle lapsen auttaminen tapahtuu siksi, että minä rakastan lastani, eikä siksi, että minä oikeutan sillä auttamisella omaa juomistani esimerkiksi. Siitä poistui se kolmas pyörä. Ja sen kyllä huomaa tosi niin nopeasti siitä jo heti, että siinä ei ole enää sitä hintalappua. Vaikka sitä ei silloin ole ymmärtänyt, että siinä on ollut hintalappu, mutta se toisen olemus ja ilmeet, siis ihan kaikki muuttuu ihmisessä niin kuin heti, kun siitä poistuu se hintalappu justiinsa. Räjähtääkö? Joo, mun nimi on Janne, mä olen päihderiippuvainen ja tässä on mun poikani. Christian, läheinen ja hän on se, joka on ehkä eniten mun juomisistani joutunut siinä matkan varrella kärsimään. Mun tarina alkaa siitä, kun join ensimmäisen kännin. Se on tapahtunut marraskuussa 1988. Mä laskin sen tuossa joskus aikanaan, että se on ollut se hyvin suurella todennäköisyydellä se ensimmäinen kerta silloin siihen ajankohtaan. Se oli mun isovanhempien kodissa mun isoisän kanssa ja sitten siinä oli mun kavereita. Kavereita oli siinä mukana, iso remmi, en muista kaikkia ketä siinä oli, mutta siitä porukasta ei enää hirveän montaa itseni lisäksi ole elossa. Ne on kaikki menehtyneet päihdesairauksiin tai kuka mitenkin tapaturmaisesti tai sitten riistänyt itseltään hengen, mutta kuitenkin niin mä oon oikeastaan tiedän itseni lisäksi yhden ainoan, joka on siitä porukasta hengissä ja on muutamia tietysti, kenen olemassaolosta en tiedä, mutta käsittääkseni ovat menehtyneitä. Se ensimmäinen kokemus, se oli ihan euforinen kokemus. Mun lapsuudessa on ollut ihan hirveästi alkoholismia mun ympärillä. Todella kovalla prosentilla kaikki sukulaiset päihderiippuvaisia. Ja mä olin ikään kuin kasvanut siihen, se alkoholi kuului siihen arkeen. Se oli koko ajan läsnä. Ja sitten siinä oli se, että nuori mies, ensimmäinen känni, niin mä pääsin miesten joukkoon. Musta tuli mies niin kuin siinä. Se oli niin kuin se, että nyt mä saan tehdä mitä aikuisetkin tekee. Ja siitä eteenpäin se oli vaan suunnittelua. Se alkoholi koko ajan mielessä nuoruudessa. Koko ajan missä on bileet, kuka hakee. Ja no sitten tietysti kun täytti 18, niin se hakeminen ei ollut enää ongelma. Sitten oli vaan ongelmat, mistä saadaan rahat. Sitten mä pääsin töihin. Musta oli määrä tulla rekkakuski, joten minusta tuli rekkakuski. Se oli mulle lapsuudesta jo selvää, että mä haluan rekkakuskiksi, koska mun isäni oli rekkakuski. Se rekkakuski minusta sitten tuli. Sitten aloin sitten ajamaan Venäjälle rekkaa, jossa tapasin silloisen tulevan vaimoni, eli ensimmäisen vaimoni. Sitten syntyi poika, vanhin poikani Christian. Ja ei mun juominen niin kuin muuttunut miksikään siitä, että lapsi tuli taloon. Sillä ei ollut sen asian kanssa mitään tekemistä. Mä en edes muista harkinneeni tai ajatelleeni sellaista, että mä muka jotenkin joisin liikaa. Mä join kuitenkin niin kuin käytännössä katsoin joka päivä, mutta omasta mielestäni mä en juonut mitenkään, mä ollut alkoholisti. Ne muut oli alkoholisteja, ketkä on siellä ojan pohjalla. Ne on alkoholisteja, en mä ollut alkoholisti. Avioliittohan tietysti kariutui siinä, että kyllähän se
tosiasia on, että minähän sen liiton niin kuin join rikki, join kodit rumaksi, join itseni rumaksi. Ja tuli ero. Ja päätin, että mä lähden ryhdyin opiskelemaan puusepäksi. Ja kun se tilanne siitä seesteytyi ja mä olin päätökseni tehnyt, niin juominen alkoi taas lisätä. Pikkuhiljaa se lisääntyi niin kuin salakavalasti itse niin kuin tiedostamatta asiaa. Ja siellä tuli jo ihan sitten, pääsin töihin koulutuksen jälkeen, niin jo siinä työpaikassa alkoi tulee sitä, että mä olin maanantait niin kuin ihan törkeässä krapulassa duunissa ja joskus oli silleen, että ei ollut viikonlopun aikana sitten kerinyt ryyppäämiseltä oikein mitään muuta tekemään kuin ryypätä ja ei ollut käyty suihkussa ja haisi pahalle maanantaina ja siitä jo työpaikallakin sitten kaverit välillä vähän niin kuin alkoi huomauttelemaan, että hei, että niin voisi niin oikeasti käydä pesulla joskus. Aiset aika rivosti, no totta kai kun koko viikonloppu vetänyt viinaa ja sitten kävi sellainen ihme, että poika muutti mun luokse asumaan, eli Kristian muutti mun luokse asumaan. Mä olin tavannut siinä jo seuraavan puolisokandidaatin. Se liitto oli semmoinen liitto, mitä ei olisi pitänyt tapahtua näin niin kuin jälkeenpäin ajatellen. Siinä liitossa mulla ja puolisolla meillä ei käytännössä katsoen ollut mitään muuta yhteistä kuin ne meidän sairaudet. Hänellä oli omat sairautensa ja hänen sairaudet hyötyi minun sairaudesta ja minun päihdesairaus hyötyi hänen sairauksista. Hän mahdollisti mun juomisen, mun päihteiden käytön ja minä annoin hänelle hänen tarvitsemansa huomioon ja hän sai sen tarvitsemansa tuen minulta. Ei siinä liitossa oikeasti ollut rakkaudella mitään. Ehkä joku alkuihastus varmasti, niin kuin se nyt joo, mutta sen jälkeen niin ei siinä ollut millään rakkaudella tai tämmöisillä perhearvoilla tai näillä niin kuin oikeastaan mitään tekemistä sen asian kanssa. Meidän sairaudet seurusteli keskenään ja me oltiin molemmat aivan täysin matkustajia, itse sitä ymmärtämättä. Siis niin kuin kaikki näytti ulospäin, niin kuin, että voi vitsi mikä perhe, että kaikki on niin kuin hienosti. Ja jos sinne kämppään olisi ovien sisäpuolelle joku tullut katsomaan, mitä se touhu on, niin se oli kyllä kaukana mistään ihanuudesta. Se henkinen väkivalta, mitä mä harjoitin, se henkinen väkivalta, mitä puolisoni harjoitti, niin se määrä on ihan käsittämätöntä. Se on aivan jotain niin kuin, tälle jälkeenpäin ajatellen ja sitten kun on alkanut muistua myös mieleen niitä asioita, että mitä silloin tuli tehtyä, mitä silloin tuli sanottua. Se on jotain ihan eksponentiaalista. Eikä sitä itse silloin tajua. Omasta mielestään tämä on normaalia ja kyllähän kaikissa muissakin perheissä riidellään. Ja mä olin vaan isä, joka yrittää pitää lapsistaan huolta ja ymmärtämättä sitä, että mä teen henkistä väkivaltaa päivästä toiseen. Ja join päivästä toiseen. Sitten tästä avioliitosta, tai avoliitosta, se ei ollut naimisissa. Se sitten päättyi, luojan kiitos, se päättyi se suhde. Ja asuin siinä sitten hetken yksinäni ja päihteitä meni ihan niin, että niitä nyt meni riittävästi. Jonka jälkeen sitten
tapahtui se pieni ihme. Eli tapasin nykyisen vaimoni, joka on jos minulta kysytään, niin maailman ihanin, kaunein ja viisain ihminen, mitä olen maailmassa tavannut ikinä. Mulle ei riitä ylistyssanat hänen kehumisekseen. Niitä sanoja vaan ei ole. Ja hänen kanssaan alettiin pohtimaan, että mitä asialle voisi tehdä. Mä yritin mennä diakonille, tai siis en yrittänyt mennä, vaan menin diakonille. Ja hänen opastuksellaan ja ohjellaan koitin saada sitä alkoholin käyttöä loppumaan. Ei onnistunut. Siinä tapahtui diakonilla kyllä karmaiseva virhe. Hän meni sanomaan mulle, että näillä sanoilla kutakuinkin, että Janne, musta tuntuu, että tämä sun ongelma on enemmän tällainen psyykkinen ongelma, että hän ei siinä osaa auttaa. Mutta että jos sua kovin kovasti ahdistaa, niin voithan sä sen pari kaljaa ottaa. No, jokainen tietää kuinka siinä kävi. Mikään ei muuttunut, se jatkui se juominen samalla tavalla. Mä olin kokeillut jo 0 kaljoja kaikkia, ei auttanut. Hetken aikaa join 0 kaljaa, sitten se oli taas takaisin siellä alkoholijuomissa. Se on ihan turhanpäiväinen keksintö koko 0 kaljaa. Jos on jano, niin juokaa vettä. Sitten mä menin hakemaan apua A-klinikalta, jossa mulle sanottiin, että ensin pitää käydä lääkärillä ja olla 3 kuukautta juomatta, ikään kuin osoittaa tämä tällainen hoitomotivaatio, toipumisorientaatio, niin kuin nykyisin sanotaan hienosti. Ja mä menin lääkärille. Lääkäri määräsi tietysti mulle antapukset. Antapukset ja kerran viikkoa soitettiin A-klinikalta, että no miten on mennyt. Minä söin antapuksia ja hampaa tirvessä siinä koitin olla ilman kaljaa. Olinkin pitkän aikaa, kokonaista 2 viikkoa ennen kuin otin ensimmäisen kaljan. Ja se oli saunassa, mä muistan, mulla oli nuorempi poika, oli sitten jo syntynyt, nuorempi poika oli todella pieni siinä kohtaa. Otin saunassa 1 kaljan ja mulla oli pikkupoika siinä sylissä. Laskin pikkumiehen siihen, nousin istumaan ja taju pois. Se oli kokemus, mitä tapahtui, kun käytti antamusta ja ottaa yhden oluen. Mutta kuinka siinä sitten kävikään? Miten se alkoholisti ajattelee tämän asian? No mähän olin juonut jo sen 1 oluen ennen kuin multa lähti tajua, että kyllähän mä nyt voin juoda olutta. Että eihän toi vaikuttanut yhtään mitään ja join antapuksista läpi. Sitten jatkettiin vaimon kanssa keskustelua asiasta, että mitä tälle tehdään. Mulla oli jo syvä tieto tosiaan siitä ja ymmärrys, että jotain asialle tarvii tehdä. Ja sitten vaimo löysi Kantamon nettisivut ja siinä oli useampi muukin päihdehoitolaitos oli, mutta mulla oli jostain muualta, en muista enää mistä oli, niin Kantamon nimi oli jostain korviin tullut ja sanon, että mä menen kokeilemaan ton. Mä menen kokeilemaan, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta totta kai siinä kohtaa vielä päihderiippuvainen niin ajattelee, että mutta mä menen sitten. En mä lähde nyt, mä menen sitten. Mutta sitten mä aloin sitä sitten aikaa lyhentämään. Sitten tuli pääsiäinen ja pitkät pyhät siinä. Ja mä vedin sen pääsiäisen niin kuin aivan kuin pesusieni. Käytiin silloin pääsiäisperjantaina, me käytiin Kantamon päihdeinfossa. Ja kun kävin infossa, niin mullahan oli kaljat autossa odottamassa
Menin infoon sentään menin selvinpäin, mutta en mä täältä Kantamosta kotiin asti päässyt selvinpäin. Siitä eteenpäin koko pääsiäinen. Mä vedin kuin pesusieni. Ja tiistaina kun piti palata töihin, niin lähdinkin töihin. Mä lähdin silloin aamulla vielä töihin. Mä pääsin asiakkaan pihalle ja soitin siitä pihalta asiakkaalle, että nyt on semmoinen juttu, että nyt mulla on semmoinen sairaus, mikä mun on hoidettava pois heti. Seuraava puhelu soitin vaimolle, että se Kantamoon lähtö, niin ei se ole kesäkuussa eikä se ole heinäkuussa, se on nyt, se on tänään, saman tien. Mä tuun himaan ja hoidan yrityksen asiat siihen malliin, että mä pystyn olemaan kuukauden pois. Matkalla soitin Kantamoon, että onko teillä petipaikkoja siellä vapaana. Mä tuun sinne. Elämäni paras päätös. Menin kotiin, maksoin kaikki firman laskut, firman tili maksoin tyhjäksi. Ei jäänyt mitään sinne kotiin niin odottamaan ja rassaamaan. Oli myös peliliike. Pakkasin kamat ja tulin hoitoon. 4 viikkoa täällä, niin alkoi ihmeitä tapahtua. Ekan viikon mä käytännössä katsoen, no okei, se pari ekaa päivää nyt oli niin kuulahukas, että ei oikein niin tajunnut mistään mitään ja oli viakkarit ja tietysti sitten oli alasajoa ja muuta sen sellaista. Niin niistä kun tokeni, niin ensimmäinen viikko oli käytännössä katsoen, että en mä juuri muuta tehnyt kuin itki. Kun alkoi se todellisuus paljastua, että minkälaista se on ollut se mun elämä. Ja mitä se tosiasiassa on ollut. Ei se, mitä muille näytetään tai miten päälle päin näkyy. Ja se ahdinko, missä on ollut, se sai kasvot. Ne kasvot näkyy, kun katto peiliin. Että tossa se on. Sellaista oli eka viikko. Siitä se lähti sitten pikkuhiljaa helpottamaan. Sen jälkeen, kun täältä lähdin, niin en ole kaljaakaan juonut. Ei mun tarvii juoda. Se tarve jäi tänne. Mä hikoilen sen tonne lakanoihin. Se syvä ymmärrys siitä, että kuinka pitkään mä olen ollut päihderiippuvainen. Se tuli täällä. Ja mitä sen jälkeen tapahtui? No ei elämä ole sen jälkeen ollut yhtä auringonpaistetta. Kyllä minunkin elämässäni on vastoinkäymisiä ja välillä tuntuu ikävältä, välillä pituttaa, välillä on mukavampaa ja niin poispäin. Ja joku on joskus sanonut, että elämä on niinku semmoista tasasta ja harmaata. On se tasasta, mutta ei se nyt kyllä harmaata ole, jos sitä oikein alkaa katsomaan. Että aina tapahtuu vaikka mitä hyviä asioita, kaikki mitä ihmeellisimpiä asioita, mistä voi olla kiitollinen. Ja mun ei tarvi enää esittää yhtään mitään. Mä voin olla ihan oma itseni. Mun ei tarvi enää välittää siitä, että mitä musta kylillä joku puhuu. Tai eikä tarvi pelätä sitä, että oleks mä sanonut jotain nyt tonne ja oleks mä sanonut nyt jotain tänne. Kun on rehellinen ja oma itsensä, niin ei tarvi pelätä tollaisia asioita. Eikä niin. Elämä ei tunnu ylitse pääsemättömältä. Mutta joo, mun mielestä oli niin kuin lyhykäisyydessään tuossa, kuunnellaan vielä vähän mitä tuolla Kristianilla on sanottavaa siitä hänen lapsuudestaan, koska hän on tosiaan se, joka on ehdottomasti kaiken eniten joutunut siitä minun päihteistäni ja päihteiden käytöstäni kärsimään. Joo, eli Kristian tosiaan Jannen vanhin poika ja mä oon siinä syntynyt vuonna 1999 synnyin ja siinä ensimmäiset vuodet, niin paljon on muistikuvia, mutta
ensimmäiset muistot alkaa olla sieltä sitten, kun äitin kanssa asunut ja mun vanhemmat oli silloin just eronnut, kun alkoi näitä ensimmäisiä muistoja olemaan ja siellä äitin luona sitten asuin ja isä näin sitten viikonloppuisin. En muista paljon niistä ajoista mitään muuta kuin, että jotain viikonloppuja kun on ollut hänen luonaan, niin juomistahan se ollut. Ei sitä sille nuorena ikinä ymmärtänyt, se on ollut normaalia silloin jo heti syntymästä. Että isä juo siellä ja siellä on kavereita ja siellä pelailtiin ja mitä ikinä nyt sitten tehtiinkään. Että se on ollut semmoista heti niin kuin normaalia elämää mulle. Että semmoista elämää on pienestä asti ja siitä sitten muutamia vuosia eteenpäin, niin äiti on tosiaan Venäjältä ja hänellä oli silloin vähän kovemmat kasvatuskeinot. Oli vähän fyysistä voimankäyttöä ja muuta siinä mukana ja sitten koulussa ei mennyt niin hyvin, niin muutin silloin sitten isäni luokse ja missä oli sitten tämä hänen entinen avopuolisokin. Ja aluksi varmaan ensimmäiset vuodet siellä meni oikein hyvin, jos muistelisin oikein. Ja edelleen se juominen oli siis arkipäivää mulle, että se mun mielestä oli ihan tavallista elämää. Mä en pitänyt sitä mitenkään erityisenä, erikoisena. Ja sitten siellä niin alkoi tulemaan molempien sairaudet esille vuosi vuodelta enemmän ja enemmän. Alkoi olla sitä henkistä niin kuin väkivaltaa. Sitä alkoi ymmärtää, kun oli kasvanut vähän vanhemmaksi. Ymmärsi, että tämä ei kyllä enää ole normaalia. Että kuka pystyy verrata muiden perheisiin ja elämään ja muiden kavereiden tarinoihin ja muihin vanhemmistaan, niin ei ollut oikein mistään ottaa kiinni, mitä muut puhuu. Muuta kuin jos jollain oli samanlaista, mutta niitä nyt ei hirveästi enää ollut siinä vaiheessa. Siellä oli paljon juomista ja sitten oli toiselta puolelta vielä henkistä väkivaltaa ja sitten muistan monet koulukerrat, kun koulu oli se paikka, missä sai olla rauhassa ja normaalisti tai eikä tarvinnut ajatella, mutta heti kun koulu loppui, niin monta vuotta oli silleen, ei välttämättä joka päivä, mutta tosi usein, että kävelen vähän hitaammin kotiin ja pelkää vaan, mitä siellä on vastassa. Se et ikinä tiedä, mitä siellä oli vastassa. Siellä saattoi olla ilmapalloja ja hyvä fiilis, tai sitten siellä saattoi olla synkeämpää kuin Manalassa. Et siitä ei ikinä tiedä, mitä sieltä tuli vastaan. Et tuliko sieltä huutoa, tuliko sieltä raivoamista, tuliko sieltä iloa, tuliko sieltä känniselityksiä, kännihöpinöitä, mitä ikinä sieltä saattoi tulla. Sieltä oli ihan maa ja taivaan väliltä ihan mitä vaan. Siinä ei ollut mitään tasapainon kanssa ei ollut mitään tekemistä siinä asiassa. Siitä sitten harrastin jääkiekkoa ja rakastin sitä, rakastan edelleen urheilua muutenkin. Se oli ehkä semmoinen mun pakopaikka, missä sai sitten edes vähän hengittää, mutta se on aika lyhyt aika, 1,5 tuntia. 3-4 kertaa viikossa se on aika vähän semmoiselle arjelle, mitä se oli siellä, että se ei riittänytkään. Sitten se kuitenkin koko aika se elämäntapa siellä juurtuu itteensä, että se on normaalia elämää. Koska se on se ympäristö, missä sä elät, niin se päivä vaan normalisoituu sulle. Ja sitten mä muutin alaikäisenä ja sitten yksin asumaan. Just näiden perheongelmien takia sitten mitä syntyi. Siinä oli kaiken maailman apua ja tukia muutenkin silloin kunnalta ja muualta. Sai sitten oman asunnon. Se aika meni aika levottomasti mulla. Huomasin, että varsinkin nyt tässä olen huomannut tässä vuosien aikana, että kuinka paljon se arkielämä sitten tarttui itteensä, että minkälaista se omakin elämä oli yksinään. Pelkästään yksin kun asuin. Että paljon mä toin sieltä sitten kuitenkin sitten, vaikka mä halusin karkuun sitä, niin mä oon tuonut sen itse salakavallisesti mukana niin kuin omaan elämääni. Ja siitä sitten muutin sitten entisen puolisoni kanssa yhteen. Meillä syntyi yhteinen lapsi.
siellä oli oikeastaan aika samanlaista kuin mitä mulla oli normaalista perheestä tai suluissa normaalista perheestä kokemuksia, että semmoista samanlaista ihmeellistä säätämistä ja houtaamista ja huopaamista ja ei niinku mitään tolkkua missään. Sitten erottiin siitä aika nopeasti ja isäni oli silloin sitten myös eronnut ja asuttiin silloin noin vuosi yhdessä siinä. Mulla oli elämässä aika vaikeaa silloin. Oli eka pitkä suhde kuitenkin ja ei oikein osannut käsitellä tunteita, mikä on myös sieltä lapsuudesta, että ei ole pystynyt käsittelemään tunteita, ei osaa käsitellä tunteita, ei puhu tunteistaan, ei mitään, vaan sitten se pyörit yksin niiden ajatusten kanssa koko aika. Alkoholiin koskin kyllä ja silloinkin ja en ole sitä silloin kokenut mitenkään ongelmaksi, että aina vertaus on ollut omassa niin kuin isässään, että siinä alkoholin juomisesta en mä nyt niin paljon juo kuin hän, että niin kuin Herran Jumala. Mutta sitten kuitenkin sitä joi kuitenkin. Aina silloin tällöin ja välillä vähän enemmän ja vähän vähemmän ja kuitenkin, että se oli niin kuin normaali se juominen. Mä en pitänyt sitä mitenkään semmosena, että jotkut oikeasti tekee sitä vain kerran puolessa vuodessa vaikka, että mulla oli normaali, että kerran viikossa, niin se on ihan normaali, että vaikka sekin, että ei ole mitään ongelmaa ole. Ja sitten siitä löysin uuden puolison, jonka kanssa mentiin naimisiin ja meillä elämä itse asiassa olikin aika hyvin paketissa siinä kohtaa ja minulle syntyi toinen lapsi hänen kanssaan ja vieläkin oli paketti kasassa. Mä olin saanut apua siinä. Monessa asiassa mä olin käynyt kunnallisella puolella hetken aikaa ja muuta kävin ja mistä välttämättä kaikki ei tiedä mun lähisukulaisistakaan. Ja on koettanut aina itse löytää keinot ja avut joka asiaan, koska lähipiirissä ei ole ketään, kuka mua on siinä kohtaa elämässä pystynyt auttamaan näissä asioissa. Mitä on itse kokenut, sitä on aina pitänyt hakea jostain muualta tai sitten koittaa selvittää itse. Ja sitä se elämä on oikeastaan ollutkin pitkän aikaa, tai niin kuin pitkään, että selvittää itse. Että kaikki pitää selvittää itse, että ihan melkein lapsen kasvatuksesta polkupyöräilyynkin esimerkiksi, niin se on ollut semmoista itse selvittämistä, oman tien etsimistä ilman minkäännäköistä apua ja etsiä sitä normaalia elämää. Ja sitä saa vieläkin joutuu etsimään välillä itsestään, että mitä nyt tekee. Koska sieltä tulee se vanha perhe-elämätottumus tulee sieltä aina. Että vähän normaalia, mutta sitten pitää koittaa osaa myös pysähtyä, mutta se on aika vaikeaa näin läheisellä. Koittaa miettiä sitä, että mikä se normaali on, koska se sun normaali ei ole ollut ikinä normaalia, niin sulla ei ole mitään pohjapiirrosta siihen normaaliin. Ja sitten sitten isä tuli tänne Kantamoon ja olin aika skeptinen siinä kohtaa vielä. Ja olin sen Kantamon jälkeenkin vielä varmaan vuotisen verran aika skeptinen, että loppukohan se juominen, että en usko. Ja sitten isä alkoi puhumaan siitä, että mullakin saattaa olla sitä juomisen ongelmaa ja että on niinku. Ja sitten aloin sitä tutkimaan itsessäni ja mä ajattelin, että no ehkä mulla vähän saattaa sitä olla, että kun on kuullut sitten hänen tarinoitaan, mitä hän on sitten alkanut avautua ja kertomaan hänen elämästään ja sitten totesin, että ehkä mullakin on ongelma ja sitten sitä on käsitellyt jo pidemmän aikaa nyt myös itsessään ja sitten tämä mun entinen parisuhde oikeastaan päättyi siihen, koska olen ottanut aika ison harppauksen elämässäni eteenpäin ja muutuin tosi rajusti ihmisenä
niin kuin tosi lyhyen ajan sisällä, kun alkoi ymmärtämään, että mikä on se normaali elämä tai semmoista tasapainoinen elämä on varmaan parempi sana. Mitä on niin kuin puhuminen, mitä on välittäminen, mitä on ymmärtäminen, mitä on rakastaminen, mitä on avun pyytäminen, mitä on niin kuin kaikista välittäminen. Että se on ollut, koko se maailmankirja on muuttunut ihan päälailleen. Se kaikki, mitä itse on opetellut, niin on huomannut, että se on pohjautunut siihen entiseen elämään loppujen lopuksi aina. Ja se parisuhde sitten loppui siinä. Siitä ei pitkä aika olekaan, mutta siitä oli jo viitteitä sitten silloin. Ja edelleen se on läheisenä painimista. Kuitenkin koko 26 vuotta elämästäni niin on ollut painimista. Ihan joka asiassa. Ei ole aikaa, tilaa hengittää. Sä painit itses kanssa tai sitten sä painit jonkun toisen kanssa tai sitten sä painit omien vanhempien kanssa tai sukulaisten kanssa. Elämä on ollut yhtä painimista. Ja nyt kun ei tarvii enää painia, niin se on tosi vapauttavaa, mutta se on myös koko aikaan semmoinen varaus vieläkin päällä, että kohta joutuu taas painimaan. Se on koko aika se varaus siellä, että kestää vaan hetken. Että siinä ei ole niinku tasapainoa näin läheiselle. Sä oot koko aika semmosessa taistele pakenetilassa niin sanotusti. Ja se syö tosi paljon energiaa. Ja nyt tämän Kantamoreissun myötä, mitä isä tässä on ollut, niin kun siitä on pystynyt vapautumaan, niin se sai tosi hyviä puolia esille myös itsestään ja kaikesta muustakin elämässä. Että voi olla vähän rennommin ja ei tarvii ottaa kaikkea niin aggressiivisesti vastaan. Että tässä on vielä läheiselläkin on pitkä matka sen jälkeen, kun vaikka on Kantamoissa käyty, on selvitty, niin läheisellä on vieläkin, voi olla vielä monta vuotta, voi olla haastavaa ja se onkin, ainakin mulla on ollut. Että en yhtään epäile sitä, että kaikki loppuu kuin seinään, sitä se ei tee. Että kyllä menneisyyden vuodet silti vielä kaivaa sieltä itteensä, koittaa kaivaa itteensä. Mutta nyt kun on lähipiiri, pystyy tukeutumaan, niin se helpottaa päivä päivältä elämää enemmän. Itselle on vielä vähän välillä vaikea puhua tunteista, kun on niitä aina piilottanut ja sulkenut, mutta kyllä niitäkin tulee välillä esille, omia tuntemuksia, pystyy puhumaan vapaammin. Se on enemmän semmoista vapaata puhumista enemmän kuin mitä se ennen on. Suurin on ehkä se, että se puheyhteys aukesi taas, että se ei ole sitä, että mä huudan sulle ja sä pakenet. Että se ei ole enää sitä, vaan että me voidaan keskustella asioista ja puhua niistä. Ja se on ehkä se suurin muutos. Vaikka mä olin paikalla, niin mä en ollut koskaan läsnä. Ja se on niin kuin se läsnäolo on se, mikä nyt on tullut. Että jos me tehdään jotain yhdessä tai kun me tehdään jotain yhdessä, niin mä olen siinä paikalla. Mä olen siinä hetkessä kiinni ja mä olen silloin sun kanssa tekemässä. Ja kaikki niin kuin muutkin asiat, niillä ei ole enää niin kuin hintalappua päällä. Et niin kuin mulle lapsen auttaminen tapahtuu siksi, että minä rakastan lastani, eikä siksi, että minä oikeutan sillä auttamisella omaa juomistani esimerkiksi. Siinä oli aina joku hintalappu päällä, että jos tein jotain, niin kuin päihderiippuvaiset tekevät. Se on ihan toimintakaava. Kun tehdään jotain, siinä on aina joku hintalappu päällä, joko itselle tai sitten oikeutuspuolisolle tai ihan mitä tahansa, mutta
siitä poistui se kolmas pyörä. Ja sen kyllä huomaa tosi niin nopeasti siitä jo heti, että siinä ei ole enää sitä hintalappua. Vaikka sitä ei silloin ole ymmärtänyt, että siinä on ollut hintalappu, mutta se toisen olemus ja ilmeet, siis ihan kaikki muuttuu ihmisessä niin kuin heti, kun siitä poistuu se hintalappu justiinsa. Että se koko kuva on periaatteessa ihan erilainen. Periaatteessa se on niin kuin, sulla olisi melkeinpä uusi vanhempi, vaikka se ei ole uusi, mutta se tuntuu siltä. Ja siihen on vaikea myös totutella, että mulla oli tosi vaikeaa sen Kantamo-reissun jälkeen, niin kuin, että puhuks mä mun isän kanssa. Mun entisen puolisossa sanoi, että puhuks mä mun isän kanssa. Et musta tuntuu, että mä en puhu, mutta sit samaan aikaan sillä on sama ääni ja samat kasvot, mutta se on ihan erilainen. Se ei ole samanlainen enää. Ja sen eron kyllä huomaa niin kuin heti. Se on niin kuin heti huomattavissa. Ei, me voidaan nyrkit vetää tästä. Räjähtääks?